oppimateriaalia ja sivustojen linkillä oppilaat pääsevät helposti katsomaan sitä teidän oppimateriaalianne. Aloitan esityksen. Laitetaan esitys päälle. Ensinnäkin, jos on sellaisia, jotka on saapuneet nyt tähän Sites-opastukseen, niin tähän on laitettu 2 tuntia 13–15, mutta luulen, että tässä tunnissa kerkeän teille neuvoa tämän Google Sites-sivustojen rakentamisen, koska se on todella yksinkertainen työkalu käyttää. Ja sitten 14–15 olen tässä langoilla neuvomassa, jos on tarvetta kysymyksiin, henkilökohtaisiin kysymyksiin. Sitten vielä se, että olen rakentanut tälle päivälle ryhmän, jossa on koko päivän materiaalit. Ja se koodi, jolla tänne ryhmään liitytään, pitäisi löytyä sieltä chat-palkista. Ja sitten sivustoille. Nyt ensimmäinen asia, mikä sivustoissa pitäisi huomioida, on se, että ensinnäkin se, että miten sen jakaa ja mikä se näkyvyys on, että kuinka laajalle koko nettiin kaikkien löydettäväksi vain tietyille henkilöille. Tässä alun perin oli aiheena portfolio, mutta luulen, että se portfolio ehkä ei ole se pääasia, mutta jos portfoliota tekee, niin ketkä yleensäkin sitten tarvitsisi nähdä sitä portfolioa, onko se ohjaaja vai huoltajat ja ohjaaja vai laajempi piiri. Mutta tämä on oikeastaan se kaikkein tärkein, eli kansiorakenne Drivessa, koska Sites on sellainen työkalu, joka myös tallentaa tiedoston sinne Driveen. Ja se kansiorakenne, jos on kunnossa, niin silloin on helppo tehdä semmoista laajempaa sivustokokonaisuutta, koska sitten kun tuo sinne sivustolle erilaisia tiedostoja, niin niiden jakaminen, että se näkyy myös niille kaikille, kenelle on sivusto jaettu, niin myös ne kansion sisällä olevat asiat. Ja sitten tuo on myös näppärä asia, että kun on Drivessa kansiorakenne, niin ne alakansioiden nimet olisi Sitesissa samoja kuin sivujen nimet. Niin sieltä on helppo sitten tietää aina, mistä kansiosta on materiaalit tullut millekin sivulle. Sitten jos portfoliota laatii, niin opettajanhan on aina syytä tehdä sitten se malli oppilaille, että niin kuin näkee sitten minkälaiset oppilaat, että mitä opettaja haluaa. Okei. Tämä osittain on diasarja myös tuonne ala-asteille ja yläasteille. Niin sitten tuossa näkyy se, mitä portfoliolta Helsingin kaupunki on laatinut. Tämä on Helsingin kaupungin Kaskon laatima kaavio. Mutta lähdetään katsomaan sitten Drivea. Eli Driveen mä luon nyt uuden kansion. Ja tämän sivuston sisälle sitten lähden luomaan sitä omaa Google Sites-sivustoa. Ja jos se olisi mun oppimateriaalista koostuva, niin sitten mä loisin sinne näitä alakansioita
esimerkiksi jos siellä olisi sitten kemiaa ja se on hitaasti käsittelee tuota kansiota. No niin, nyt se sai sen luotua. Ja tähän kansion sisään mä toisin sitten kaikenlaista materiaalia, mitkä vaikka erilaisia dokseja tai forms-kaavakkeita, jotka sitten sillä kyseisellä sivulla esittelen. Ja nyt kun tämä jaetaan sitten, niin nämä jako-ominaisuudet, että jos tuon sen kansion sisällön sinne, niin kenelle kaikille mä haen sen sitten jaan sen linkin. Eli kaikki kaskon alaisuudessa voivat muun muassa katsella, niin silloin kaikki myös näkevät kaskon alaisuudessa tämän mun kansion sisällön, jonka olen tuonut sinne sivustolle. Tässä välissä näytän muutaman mallin, mitä olen tuonut tuonne Classroomiin. Eli tuossa oli nyt tuommoinen portfoliomalli, niin siitä vähän näkee, että minkälaista tavaraa sinne pystyy tuomaan sinne site-sivustolle. Eli tässä nyt olisi tämmöinen kuviteltu oppilaan portfolio, joka Olli-opiskelija tekee. Ja siellä on sitten erilaisia välisivuja. Eli voi upottaa YouTube-videoita, kuvia. Sitten voi tuoda tämmöisiä kuvakaruselleja. Nämä on Instagramista tuttuja. Sitten on tämmöinen sisällysluettelo idealla toimivaa, että sinne laitettaisiin projekteja ja jatkuu, niin sitten se sisällysluettelo tässä lisääntyy koko ajan. Ja sitten täällä on näitä valmiita asetteluja, joissa voi sitten helposti lisätä kuvaa, lähettää tiedoston tai kuvan omasta Drivesta tai sitten tietokoneen resurssihallinnasta, YouTube-video, kalenteria tai kartta, sijainti. Ja sitten tuolla olisi joku oppilaan oma opinnäytetyö, jonka hän on sitten Docs-pohjalle tuonut tänne. Ja silloin, kun Docs-pohja tuodaan, upotetaan tänne, niin silloin nimenomaan se, mitä puhuin tästä tai tästä Drive-sisällöstä, niin on juuri tämä, että se pitää myös jakaa sitten kaikille, jotka sen haluaa näytettäväksi. Erillisenä myös se Docs-pohja sieltä esimerkiksi tästä, niin se pitää myös, jos opettajalle on antanut linkin tähän sivustolle, niin myös pitää olla oikeus tähän, katseluoikeus opettajalla myös tähän dokumenttiin, joka on tuohon upotettu. Mutta luulen, että teillä on enemmän tarvetta sitten tämän tyyppiselle, että niin kuin tähän mä olen koostanut tämän mun omaa opetusta. Eli tämmöiselle idealle, että vie sen oman opetuksensa ja oppimateriaalit kaikki tänne tämmöiseen site-sivustoon, johon voi sitten upottaa niitä YouTube-videoita ja ohjeistusta.
Ja nyt se Classroom onkin vaan niitä tehtäviä varten ja sitten laittaa tämän linkin tähän sivustoon, johon sitten voi koko ajan itse niin kuin täydentää tätä sivustoa kaikessa rauhassa ja laajentaa. Täällä on tälle päivälle on jakanut tämän linkin siihen Classroom-ryhmän alkuun, josta voitte muun muassa, täällä on tämmöinen etäopetusvinkkejä video, jonka mun kollegat on Kaskolle tehneet. Heillä oli opetustuokio tässä viikko tai pari sitten. Sen voi katsoa sieltä. No niin, sitten lähdetään tekemään sitä sivustoa. Eli nyt painoin hiiren oikeanpuolista painiketta, josta tulee tämä valikko Google Sites. Tai sitten tuolta plussasta uusi lisää ja Google Sites. Sitten tietysti yksi tapa on se tehdä myös täältä. Täälläkin löytyy nämä sivustot. Mutta kun tästä painaa sivustot, niin tuleekin tämmöinen aukeama. Eli tässä on koska Google Sites oli vanha versio, niin tämä onkin se vanhempi versio. Ja tuosta päästään sitten sinne uuteen Google Sites-puolelle sivustoon. Eli ei pidä säikähtää sitä. Mutta sieltäkin kautta pystyy sen luomaan, mutta minä luon sen nyt tästä kautta. Ja nyt kun olen jakanut tuon kansion itseni kanssa toiselle tilille, niin se pyytää vielä hyväksynnän, että haluan sen jakaa tänne. No niin, sitten on meillä jo Sites-pohja valmiina. Sivusto on syytä nimetä. Ja sitten tässä meillä on jo etusivun näkyvissä. Nyt tämän taustakuvan voi vaihtaa, eli tuolla on vaihda kuva. Ja otetaan nyt vaikka täältä joku valmis kuva. Google-hakuna voi hakea tai tuoda oman kuvan. Sitten tämä ylätunnisteen niin kuin korkeutta voi säätää tuosta, kun siis nyt tuo valikkohan tulee silloin näkyviin, kun mä vien tämän hiiren kursorin tähän alle, niin sitten vasta tulee tämä valikko näkyviin. Ja täällä on sitten suurta banneria tai pelkkä otsikko, että tätä kuvaa ei ole tietenkään pakko tässä pitää. Sitten tietysti meillä olisi hyvä saada ne sivut, mutta ehkä ensimmäisenä tässä siis oikeassa reunassahan on valikko, jossa on 3 sivua, jossa on tämä teema. Ja nyt tässä Google Sitesissa on vain ihan muutamia teemoja valittavana, joka sinänsä on tietysti helpotus, että ei tarvitse viettää hirveästi aikaa valinnoilla. Eli tulee fonttityyliä ja muutamia voi valita sieltä ja sitten taustaväritystä ja niin poispäin. Mutta nämä on hyvin niin kuin pieniä eroja näissä teemoissa. Mutta sitten tietenkin olisi hyvä saada niitä sivuja. Ja ne lisäsivut tulee täältä sivuvälilehdeltä. Ja tuosta lisätään uusi sivu.
Ja laitetaan siihen nyt vaikka Forms-sivu. Ja sitten laitan nyt sen kemia-sivu. Nyt näihin sivuihin pystyy kyllä tarttumaan myös ja niitä niin kuin vaihtamaan paikkaa ja niistä sitten niin kuin alasivujen muodostaminen tästä, jos haluaisi tähän vielä lisää kemian alasivuja, orgaaninen kemia, epäorgaaninen kemia, niin tuolta kun tulee tuo 3 pistettä tämän sivun nimen vieressä, niin sieltä saa sitten lisää niitä alasivun alasivuja. No sitten tässä tämä lisävälilehti, niin täältä tulee sitten nämä tekstikentät. Voi laittaa ja nyt näistä kenttien vieressä, kun menee tähän hiirellä, niin voi näitä kenttiä kopioida. Sitten voi laittaa näille kentille korostusvärejä tai sitten vaikka taustakuvan korostukseksi. Katsotaan, antaisiko se kemian nimelle jotakin. Teitä vaikka tuommoinen taustakuva. Nyt on huono taustakuva, kun tekstiväri onkin valkoinen. Ja sitten kuvia voi tuoda tietysti erikseen täältä. Sitten upotuskoodeja, esimerkiksi Forms-lomakkeenhan voisi siellä, Forms-lomakkeessa on upotuskoodi olemassa, niin se voisi syöttää tähän. Tai sitten URL-osoitteen mukaan upottaa. Nyt joillakin sivuilla joitakin sivuja pystyy upottamaan, mutta kaikkia ei. Katsotaan, onko Nokian sivut. Antaisiko se? Ei, hetkinen. No, laitetaan toi Google Hau-sivu. Se ei tuodu sitä nyt kyllä. Epäonnistui. Olisikohan linkki kumminkin väärin. Sitten se ei ottanut se pelkällä, että se pitää olla se HTTPS siinä vielä kanssa. No sitten mitä äsken näytin siinä portfoliossa, niin on näitä valmiita tämmöisiä asettelupohjia ja asemointeja, niin niillähän saa helposti sivustoja aikaiseksi. Mikähän alasivu mulla on, täällä on Forms, niin voisi hakea vaikka YouTube-videon siihen. Antaiskohan se hakuna tähän. Vaikka tuolta kysely- ja tietovision tekeminen, niin se antaa suoraan tuosta sen YouTube-videon sitten. Tuliko kysymys? Joo, ei. Sitten sitten täällä on juuri nimenomaan tuo sisällysluettelo esimerkiksi.
Eli kaikki nyt seuraavat otsikot, tekstit, mitkä laittaa tänne otsikoiksi muuttaa, niin ne alkaa tulla tuohon niin kuin sit sisällysluetteloon. Eli jos tähän laittaa vaikka nyt tai työ 1. Ja sitten mä laitan sen, määritän otsikoksi, niin silloin se alkaa tulla tuonne. Ja nyt jos mä laitan vielä tuonne kopioin tuon otsikon, niin nyt alkaa vasta kertyä sitten se sisällysluettelo sinne. Sitten oli siitä kuvakarusellista malli, eli kuvakarusellissa pitää olla sitten useampi kuva, että siitä alkaa tulla se karuselli. Mutta tätä ei saa sillä lailla automaattisesti pyörimään, että se on samalla lailla kuin Instagramissa, että siinä pyöritellään ja valitaan niitä kuvia. Ja sitten on painikkeita. Nythän jos tuo sen oman opetuksensa tänne Forms-sivuille, niin esimerkiksi täältä Classroomistahan saa nämä tehtävät, vaikka tuolla olisi tehtävä, niin kopioi linkki ja sitten se saa tänne lisättyä. Olisiko se sitten tuossa painikkeeksi sitten? Tuolla on painike. Ja sitten noin. Ja nyt kun oppilas painaa, niin se ohjautuu suoraan tuonne Classroom-tehtävään. Mutta oppilaan täytyy tietenkin olla hyväksytty sen ryhmän jäseneksi, että pääsee sinne tehtävään sitten tekemään Classroomissa. No, nämä on nyt semmoisia, joita pystyy kyllä itsekseenkin etsimään. Mutta sitten esikatselu. Eli esikatselumahdollisuuksia on että katsoa, että miltä tämä näyttää. Eli kännykkänäyttö, puhelinnäyttö, tablettinäyttö tai tietokonenäyttö. Ja niillä kannattaa erikseen aina välillä kokeilla ja katsella, että miltä se näyttää. Että puhelimen näytössä on varmaan hiukan erinäköiseltä. Yksi asia on vielä tietenkin se, että tämä palkki näin, niin tätä on mahdollista siirtää. Ja nyt kun mä vien hiiren tänne näiden sivujen nimeen, niin silloin näkyy, kun se vähän niin kuin nousee ylös tuo kuva. Ja siinä vasempaan reunaan tulee tuo ratas. Ja täällä on sitten se siirtymiset, että laitetaanko se tuo banneri tuohon ylös vai sivulle. Niin sen voi sitten valita. Eli sivulle, niin sitten se näkyy tuommoisena hampurilaisena. Sitten kollegat varmaan on hyvä niin kuin yhdessäkin tehdä sitä materiaalia, niin sen saa sitten täältä jaettua vaikka muokkausoikeuksina kaverille. Ja sitten tietysti tuolla on niin kuin näissä Googlen muokkausoikeuksissa, myös kansioiden oikeuksissa on se, että estä muokkaajilta julkaiseminen, käyttöoikeuden muuntaminen tai uusien ihmisten lisääminen, niin sen voi laittaa sitten, jos ei halua, että sitä sitten muutetaan. Ettei se mene kaverille, jos sitten pikkuhiljaa tämä sivusto. Sitten on huomioitava tästä sivustosta, että näitä sivustoja voi kopioida. Eli jos on hyvä pohja ja on löytänyt hyvän rakenteen, niin on helppo sitten kopioida sivusto tuolta.
eli 3 pistettä ja kopioi sivusta. No sitten tämä sivusto täytyy julkaista. Ja ennen kuin se julkaistaan, niin tuosta löytyy sen sivuston osoite. Ja nyt kun ollaan kaskoalaisuudessa, niin sivuston alkuosoitteeksi tulee tuo, että sitä ei pysty vaihtamaan. Jos on henkilökohtaisella tilillä ja luo sivuston, niin siellä pystyy vaihtamaan tätä alkuosaa sitten myös. Mutta sitten tuosta kannattaa vielä vilkaista, että kenelle, niin kuin siinä alussa oli, että kuinka laajalle sitten julkaisee, niin tuo hallinnoi. Ja sitten julkaistu. Eli nyt tässä tapauksessa, jos mä julkaisen sen, niin kaikki verkkotunnuksen Helsingin kaupungin kasvatus- ja koulutuskäyttäjät voivat löytää ja tarkastella. Mutta sitten on mahdollisuus, että kaikki. Eli nyt jos jakaa myös huoltajille niin silloin tietenkin kaikki voivat löytää ja nähdä julkaistun version. Tai sitten jos jakaa sitä vain linkillä, niin tietyt henkilöt voivat nähdä julkaistaessa sen. Eli sitten antaa vain sen linkin tietyille henkilöille, niin se sitten pysyy vain semmoisessa pienemmässä piirissä. Nyt itse asiassa niin kuin tuossa alussa sanoin, niin tämä on todella kevyt ja helppo ja tässä pystyy itsekin etenemään, niin nyt mä annan tässä niin kuin teille aikaa niin kuin kokeilla ja tulkaa sitten kysymään, jos on jotain kysymyksiä ja onko nyt jo kysymyksiä teillä, että haluatte kysyä noista Sitesin ominaisuuksista. Joo, toi on hyvä kysymys. Tämä pitää kumminkin aina julkaista. Tietysti jos jakaa sen OP:lle, mutta jos hän tekee siihen muutoksia, niin ne ei mun mielestä silloin siirry. Että tämä julkaisu on aina tehtävä. Ja sitten kun aina muokkaa sitä, niin sitten pitää vielä uudestaan julkaista. Mutta sitten siinä julkaisuvaiheessa, kun opettajalle antaa, niin antaa vaan sen, että tietyt henkilöt voivat sen tehdä, koska jos sitä ei julkaise, niin mun mielestä se on sitten vaan, että se antaa opettajalle niin kuin editointiluvan siihen, eli muokkausluvalla. Silloinhan se näkyy näin, että niin kuin huomaatte, hetkinen, jos mä nyt aukaisen tämän mun sivun täältä, koska mulla on nyt oikeus tähän mun omaan sivuuni, niin se antaa sen tämmöisessä muodossa. Eli sitten tulee tämä kynä tänne. Se näkyy kyllä sivustona, mutta sitten tulee tämä, että pääsee myös sitten editoimaan sitä. Joo, kyllä. Aina tämän sivuston etu on se, että se löytyy aina täältä Drivesta. Tiedostona. Ja se voi myös tästä sitten jakaa Driven kautta. Esimerkiksi nyt mä voisin periaatteessa kyllä jakaa tämän jo sitten tämän kansion sinne opettajalle. Ja sitten tänne näitä lisämateriaaleja tänne.
Suosittelen tätä kansiorakenteen käyttöä.